tuolta suunnasta eihän me joka tapauksessa tuolta. Kyllä, se on selvä. Mähän tultiin aika korkealta. Niin minunkin mielestä tämmöisiä oli ihan rinnettä. Oli, niin, kyllä. They must be training for one of them races. Yeah, like the one the bike Nyt katsotaan mitä me voitaisiin käydä tuolla katselemassa. Onko mitään mielenkiintoista? Niin. No, ainakin tuo yksi kirkko tossa. Siinä on kaksi kirkkoa tuossa kakkosessa. Noita pallokupolisia tuossa. Joo. No mitä liesti kaikkea nuo muut. Asutaankohan tuolla vielä? Ei. Näyttää aika silleen, en tiedä mikä. Ei näkynyt siltä. Taas meni korvat lukkoon. Niin meni. Tuossakin tornissa kato ihmisiä tuolla päällä. Niin on. Tuossa on se siihen Hiltonia. Tuota pitkin käveltiin tuolta. Niin, just tuostahan me tultiin. Nyt voisi kohta ehkä näkyä se siltä, jos se nyt on näkyäkseen ylipäätään. Ei se näy. Se on tuolla sen verran mutkan takana varmaan. Paloasema on tuossa. Niin, lähellä. Tuollakin istuu joku tässä päällä vissiin. Niin. Studiranje na dio Libertas ne sastoji od skupe teorije i ispitavanja po tehnikama. Na ovom studiju posebnu pažnju